Joo. See the people go hide in the trenches. See the people sleep on a bar bench. Siinä että sammuja. Kortin laittoa. Nyt tulee kuva saatana tuupin täydeltä, perkele. Ja täälläkin on saatana virvinen. Jumalauta. Nyt on saatana tonne kiinni. On se vaan komea. Aivan, niin sekin on perkele, mutta ei sen väliä. Siinä on piirisäde VT621012L. Joo. Joo. Siitä sitten vaan. Jumalauta, se ei ole taas kohdallaan toi homma. No mikäs vittu siinä on? Eihän se saatana edes oikein sovi tohon perkele. Tyy vääntää rautoja. Kaikki saatana irti. Joo. Joo, ei se katso, ei. 3 milliä vittu liian takana, ei se sinne mene. Mistä tääkin on? Ei toi tullu liittimet tuu kunnolla tuota esiin. Ei jumala. Mitäs nyt tehdään? Kerta vielä saatana, kun on väännelty. Ei nää aina ihan ylittäisen oo. Ruuvi tosta. Varmaan toi. Meisseli. Meisseli tuli vähän reissun jälkeen. Siinä nyt sitten on kortti. Vitun soma kuin sika pienenä. Saa sitten tän otettua.
tai johdon tonne sitten, joo. Mihinkäs mä otan tukiaseman laitan? Oh, pistetään kone käymään. Aletaan ihmettelee varmaan menoa. Näin ikään kuin.